Kiitoksia Värttinä ja tervetuloa sohvalle Karoliina Kantelinen, Mari Kaasinen ja Susan Aho. Kiitos. Kiitos. Pestiin pyykkejä heti alkuaamusta. Eikö me olla aika reippaita emäntiä, kun tähän aikaan ollaan jo pyykinpesussa? Kyllä. Minkäs aikakauden Värttinä-biisi tämä biisi oli? No tämä oli vuodelta 1994. Se oli sitä Aitara-aikaa. Aitara on siis biisin nimi ja Aitara-aikaa. Eli melkein 20 vuotta siitäkin. Niin, teidän bändi juhli 30-vuotista taivaltaan nytten. Mari Kaasinen silloin vuonna 30 vuotta sitten, siis 83. Vuonna 83 Rääkkylässä Pohjois-Karjalassa. Olisitko uskonut, että 30 vuoden päästä vielä tämä bändi on näin verevässä kunnossa? No suoraan sanoi en. Minusta piti tulla maataloemäntä ynnä muuta, että ei ollenkaan muusikko. Että se oli hieno harrastuksestaan se lähti. Ja sitten on tuonut tähän päivään, niin on se kyllä ihan mieletön juttu. Te olette Suomen tunnetuin kansanmusiikkibändi ja ulkomailla paljon mainetta saanut palkintoja ja suosiota. Susan, sinä olet mukana 17 vuotta. Niin. Mikä se Värttinä oli silloin, kun sinä siihen tulit? Niin, väki on vaihtunut aika paljon kyllä tässä matkan varrella, mutta kyllä se musiikillisesti kuitenkin ihan samanlainen into edelleenkin siinä bändissä. Mikä on se suosion salaisuus? 3 vuosikymmentä. No mä luulen, että yksi syy on nimenomaan tämä, että siellä väki vaihtuu ja tuo sitten aina vähän uutta intoa ja energiaa sitten mukaan. Se on ainakin varmasti yksi osa. Karoliina, sanoit se tuorein vaihdos nyt tässä. Tuli viime vuoden loppupuolella mukaan. Olet myös kansanmusiikin tutkija. Miten kuvaisit Värttinää bändinä, jos vertaat vähän niihin muihin, mitkä tällä alalla lauleksi? Joo, siis kyllä mä itsekään tein sitä, että Värttinä on kuitenkin sen uuden kansanmusiikkibuumin lippulaiva ja yksi niistä yhtyeistä, jotka sitten lähtivät tätä meidän Suomen ja karjalaisen ja ylipäätään suomalais-ukrilaisen musiikin vientiin. Ja se täytyy muistaa tosiaan, että miten merkittävä osa Värttinällä on siihen uuden kansanmusiikin syntyy ja sen innottama, sen mitä sitten uudet opiskelijat sen myötä, niin se opiskelijoiden määrä kasvoi ja muuta. Ja sitten tietysti se, että Värttinä on mennyt tuolla maailmalla jo aikaisemmin kuin meidän rockbändit, että samaa siellä Hanoiroksia ja sitten Värttinät pyörivät maailmalla. Niin, että olette yhdistänyt aika monen tyylistä musiikkityyppiä sitten perinteiseen kansanmusiikkiin. No niin, tietysti. Aluksen se oli hyvin perinteistä niistä kirjoista ja kansista, mitä oli saatavilla. Mutta sitten ollaan vähitellen niin kun uskaltauduttu itse säveltämään, koska se on tullut se maailma, se Värttinä-maailma tutuksi ja se karjalainen poljento ja ne Kalevala-tekstit. Niin ollaan sitten uskallettu tosiaankin sit lähteä itse säveltämään, niin se on sitten antanut tietysti mahdollisuuksia ja ottaa kaiken näköisiä mausteita siihen mukaan. Ja kun maailma menee, niin sitten... Värttinä menee. Olette mukana. Kyllä. Ja uudet tuulet ja tyylit tulee siinä sitten samalla napattua mukaan, reissussa mukaan. Mm. Jos te ajattelette niitä 3 vuosikymmentä, niin onko teillä ollut erilaisia musiikillisia vaiheita tai kausia tässä bändin historiassa? No kyllä varmaan just kun ihmiset on vaihtunut, niin myöskin niin kuin laulun tekijät on sitä myötä myöskin muuttunut, että varmasti kuitenkin... Vaikka onkin eri lauluntekijöitä ja silti sit kun se menee tavallaan ikään kuin sen Värttinä, sekoitetaan siinä Värttinä-pannussa, niin sit siitä kuitenkin aina muokkaantuu niin kuin semmoinen Värttinä-tyylinen. Se on aika hauska piirre, että vaikka olisi hyvinkin erityyppinen laulu, niin silti sit kun Värttinä sovittaa sen, niin sit se kuulostaa just niin kuin Värttinä-biisiltä. Niin. Miltä se Värttinä sitten kuulostaa? Mikä se on se pannu, niin, mikä se tapahtuu? Se on hauskaa. On sanottu, että meillä on aika tunnistettava soundi, ja kyllähän se varmaan tästä laulusoundista lähtee, se Värttinä-soundi sitten. Korkealta ja kovoa ainakin välillä. Ja pienissä tämmöisissä intervalleissa lauletaan, niin siitä tulee myös se tunnistettavuus ja mauste siihen lauluun. Katsotaanpa pätkä 90-luvun alusta, silloin kun nousu alkoi. No niin. Jos et tuo taatotelle, jos et tuo taatotelle, toinen mies sinun manoan. Ukko tuo Antti, onko tiimin akka karhunkar siinä.
silloin oli kunnon kovaa ja korkealta. Miltä näyttää nykyisimmin katsottuna? Voi että. Kyllähän aika nostalgisia kieltämättä on ja päässyt vähän unohtumaan, että minkäs näköisiä sitä oltiin, mutta tämä oli sitä Oidai-aikaa. Oidai oli ilmestynyt 91 nimenomaan ja oltiin päästy soittolistolle radiossa ja levykin taisi myydä kultaa, että oli sitä aika hurjaa aikaa meille Suomessa. Tuo biisi on sitten itse asiassa nyt kiertueella mukana. Niin, mm-hmm. Kyllä. Juhlakiertue tarjoaa herkkuja sitten vuosien varrelta. Joo, melkein kotona varmastikin koko uran ajalta on tulossa biisiä sinne. Tuossa viitasittekin, että teidän kokoonpano on vaikka vaihtunut tuolla alkuvuosina, teitä oli hurja liuta, parikymmentä ihmistä. Nyt teitä on 3 laulajaa ja 3 muusikkoa. Näin se on mennyt joo. Silloin me tuli tosiaankin pahimmillaan tai parhaimmillaan 21 henkeä lavalla, että olihan se aikamoinen vuoro. Onhan tämä vähän helpompaa nyt kyllä sitten tämmöisen porukan liikutteleminen. Onko se tietoinen päätös, että vähennetään väkeä? No kyllä se jossakin välissä oli meillä kyllä ihan niin kuin, että on se helpompaa vähän pienemmällä porukalla. Ja se antaa myös tilaa sitten sille musiikille ja sille erilaisille soundeille ja myös meidän äänille, että pystytään käyttämään niitä eri viisiä. Mm-hmm. No varmasti se, kun laulusolisti vaihtuu, on aika iso asia teidänlaisessa bändissä. Miksi otitte juuri Karoliina? Voi että Karoliina on kyllä, siis hän on ihan nappivalinta, että me ollaan siis tunnettu Karoliina pidemmän aikaa ja tiedetty. Se on tuurannut joskus aikaisemmin. Niin, tiedetty mitä Karoliina tekee, minkälaisia ääniä häneltä suusta pääsee, niin se oli ihan ehdoton valinta. Ihan paras valinta. Mitä Värttinässä lauluminen vaatii? No, kyllä se vaatii hyvää kuntoa. Kuntosalitreeni. Se on se toisimme luottaminen ja sitten, no ei siinä paljon kyllä tarvita sillä tavalla, koska tämä on napsahtanut minun kohdalla jotenkin, minusta itsestä tuntuu tosi helppo ja tämä on yhtäkkiä kuin perhe, joka on löytynyt uudestaan, että se on ihan tosi lämminhenkistä ja en mä tiedä mitä nyt vaatii, mä vaan oon tässä. Miten Susa sinä sanoisit, jos vertaa johonkin toiseen lauluun? No onhan se siis niin kuin musiikillisesti, laulullisesti tosi mun mielestä haastavaa. Ihan pelkästään toi äänenmuodostus, että tässä näin flunssasena niin kuin kauhulla ajattelen nyt, että kohta lähdetään Eurooppaan, että mun on pakko saada itteni kuntoon. Että nämä biisit ei niin kuin mene tavallaan, jos ei ole ääni kunnossa. Että sillä lailla se on mun mielestä kyllä vaativampaa sitten. No teidän bändi on vienyt kansanmusiikkia uuteen suuntaan. Mitä suunnitelmia teillä on tulevaisuuden varalle? Mihin suuntaan haluatte sitä kuljetella? No se on aika jännä, että sitä kyllä suuntaa ei vielä tiedä. Kun ruvetaan tekemään uutta levyä, niin sitä ei kyllä oikeasti tiedä, mitä sieltä. Et sen on niin biisilähtöinen tietysti, että kaikki tuo niitä omia juttujaan siihen biisiin, yhdessä sitä sovitetaan, niin sitten ei tiedä, mikä keitos siltä aina tulee. Mitenkäs te keittelette niitä biisejä 6 hengen porukalla? Kaikilla on lupa tuoda biisejä kyllä ja niin kuin vapaus tuoda biisejä, mutta joku on aina vähän aktiivisempi. Et nyt on meillä ollut Matti Kallio, meidän aika uusi jäsen myöskin, niin hän on ollut aktiivinen ja tehnyt meille paljon upeita biisejä. Ja hieno luottamus oli, kun tähän meillä on uusi kappale Lasetus. Heti tuli sinkkua. Lasetus, teillä on niin erikoisia nimiä, että näitä ei ymmärrä. No se on laulua. Se on laulun lasettamista, laulun laulamista. Ja siinä tosiaan iso luottamus, kun pääsin sitten heti siihen tekemään tekstiä. Että se on tosiaan yhteistyöllä nämä syntyy ja sitten, kyllä, että mikä sana tähän sopisi paremmin ja sitä sitten siellä pohditaan. Kuinka paljon käytätte perinnesanoja, kuinka paljon sitten pitää keksiä? Välillä jopa keksitään ihan omia sanoja. Kyllä, kyllä siis käytetään. Kalevalaa käytetty kyllä ja käytetään, halutaan ehdottomasti. Siellä on upea poljento niissä runoissa. Ne on niin laulettavia, että halutaan ehdottomasti käyttää sitä. Oliko esimerkiksi Eerama keksitty sana? No oli muuten itse asiassa. Miten Eerama? Ei, siis se on niinku keksin. Mikä kuulostaa vaan hyvältä. Näinkin voi käydä. Te kuulosti ihan Kalevalalta. Joo. Ja ulkomailla vedetään. Juu. Niin. En kuitenkaan ymmärrä siellä. No teillä on nyt juhlakiertue käynnissä. Onko tarkoitus kiertää myös ulkomailla? Pallottaa uudelleen maailma. No tosiaan nyt torstaina lähdetään Bratislavaa ja perjantaina ollaan Tsekeissä ja lauantaina vielä Tsekeissä. Joo. Kyllä siellä kesälläkin taisi olla jonkinnäköisiä Euroopan
systeemejä. Että, mutta tosi kiva on lähteä Suomessa kiertämään, koska se on meille aika eksoottista suoraan sanoen. Et nyt ollaan huhtikuussa pitkällä kiertueella Helsingistä tuonne Tornion asti. Joo, kierretään sitten. Sitten kuuluu laulua kovaa ja korkealta. Kyllä, kajahtaa. Kiitos käynnistä. Revo tulee vaan leiskua sinne niin, pohjoiseen päin. Niitä nähtiin jo viime yö. Niinpä, lisää on tuossa. Se ennusti teidän visiittiä. Kiitokset. Kiitos. Kiitos.